Tampereella Tappara kohtasi JYPin. Maalivahtiongelmista jälleen kärsivä Tappara pani maaliin Alfimi Sjödin, eikä jäljessä ollut hurraamista. Ottelun sankari löytyi samalta pelipaikalta, mutta toisesta päädystä. Juhlahuhua Hakametsän hallissa. Gentlemanit Timo Jutila ja Jussi Lähde palkittiin platinalla. Kaksikon tekemä Juti Suomi Hokisanakirjan myyntiluku on jo pitkälti yli 30 000 kappaletta. Lähes saman verran oli Tapparalla paikkoja avauserässä, mutta maaleja syntyi vain yksi. Tuukka Mäntylän syötöstä Esa Pirnes vei kotijoukkueen vajaan 1,5 minuutin pelin jälkeen 1-0 johtoon. Alfimi Sjöd torjui erässä 2 kertaa, mutta ei 3. Korhosen ja Perinin syötöistä Tuomo Jääskeläinen toi ottelun helposti tasoihin. JYP-maalivahti Juha Pitkänen torjui ensimmäisessä erässä 16 kertaa, Sjöd siis vain 2. Loukkaantunut Mika Lehto palaa Tapparavarin hommiin joulutauon jälkeen. Ei varmaan käy kanadalaista kollegaa kateeksi, että täysin toimettomana koko ensimmäinen erä ja siihen loppu näytet tältä päivältä. No joo, se on ihan totta, sen kanssa itse päivinyt tässä koko syksyn, että ei se ole helppoa, kun ei ole töitä ja sitten vielä päivän maalista pois, niin kyllä siinäkin pieni pää miettii monta asiaa, sen on todennut itsekin monta kertaa. Avaus erässä näytti siltä, että erkat oli väärinpäin lavoissa, Tappara täysin tylsä ja JYP jo joululomalla. Toisessa erässä suunta muuttui. Sasu Hovi vaihdettiin Tapparan maalille. JYP aloitti pelin ja taisteli pakkipulasta huolimatta hienosti. Tapparan kovat otteet tuottivat jäähyjä ja ylivoimalla Thomas Klubna löi Hovin ovet auki ja vei JYPin johtoon. Jari Korhonen kilautti vielä ristikkoon, mutta lisää osumia ei toisessa erässä nähty. Ei ne pelaa ylikovaa, vaan se, että meitä on vähän puolustajia tässä näin, niin sinne joutuu muutenkin rokkokoville ja ei Tappara pelaa ihan asiallista hienoa kiekkoa. Erik Perin viimeisteli päätöserässä JYPin voittolukemat 3-1. Perin oli kaikissa maaleissa mukana ja Juha Pitkämäki torjui lähes kaiken. JYPiltä löytyy jälleen sankareita, Tapparalta vain tehottomia taapertajia.